metsään, ihmisen suhde metsään on muuttunut viimeisen 1000 vuoden aikana. 1000 vuotta aikaisemmin. Luonnon lähellä metsästämisen vuonna 1015. Aika mukava. 1015-luvulla. Tulta näillä. Mä toivoisin, että ilma voisi olla näin puhdas. Näissä tuolla. Mä teen vielä kerran. Varokaa. Mitä lieskat? Mitä? Miten sä sait ton aikaan? Näin täällä nuotio. Mennäänkö metsään? Ei! Metsät on niin tylsiä, siellä ei ole mitään Ne on niinku 10-15. Niin onkin, no niin. Meiltä me tehdään. No, mitä? Mennään kamppiin katon muiden perseitä. Joo! Ota Hei tyypi, mulla on parempi idea. Mä mennään Hei tyypit! Tyyppi, mulla on toinen idea. Mennään mustaa toisiakkaan. Hashtag metsät tuhkaks. Joo. niin Kaikki Kato kun ihku. Oi ihme. Oh my god. Oh my god. Ota vähän filtteriä siihen vielä. Joo. Mikä filteri? Mustavalkoinen. Joo, mustavalkoinen. Mustavalkoinen, se sopii aina. Mä menin kattoo perseet, moro! Se pilottaa kaiken rumaan, mitä kumas on. Joo.